Olen Antti Saajanlehto ja työskentelen Fincementillä myyntipäällikkönä. Vastaan stabilointi- ja säkkisementtiliiketoiminnoista sekä nimetyistä betoniteollisuuden asiakkuuksista. Kohta 3 kuukautta talossa olleena voin sanoa, että ihmisten positiivisuus ja sitoutuneisuus loistaa Fincementillä. Kokonaisvaltaiset ammattilaiset tekevät työtään suurella sydämellä. Minut on otettu vastaan lämpimästi ja avoimesti ja tuntuu siltä, kun olisi kotiin tullut. Erityisesti minua motivoi asiakaskohtaamiset. Haluan ymmärtää sen pelikentän, missä he operoi, auttaa heitä ratkaisemaan päivittäisiä haasteita ja tuottaa heille lisäarvoa. 110 vuotta sementin valmistusta kertoo kaiken oleellisen. Yrityksellä on tärkeä asema suomalaisessa rakentamisessa. Yrityksen asema on vakaa ja siihen sisältyy paljon vastuuta siitä, mihin suuntaan rakentaminen Suomessa kehittyy.